Niin tosiaan me pelataan tänään Timanttiviikossa Laava nousee tapahtumaa. Tässä on 5 € palkintona. Ja no, me just aloitettiin tää peli. Mä nyt laitan tässä niin, että peli kestää vähän pitempään. Mä hidastin laavaa, että kaikki saavat jonkunnäköiset hyvät tavarat. Täällä on nyt 18 pelaajaa pelaamassa tätä tapahtumaa. Joo. Ja se on kuitenkin aika paljon, kun tää mappikin on kuitenkin näin pieni. Ei mulla jää yhtään puuta tänne. Mä katson tässä semmoista taktiikkaa, että mä hakkaan mahdollisimman paljon puita ja sitten niillä kiipään tonne ylös. No niin, nyt aletaan hyvä hinki. Lisää pari puuta lisää. No, sitä ei tarvitse. Tää on yllättävän paljon oikeastaan muistia tää serveri. Ei tais käydä. No, ainakin mun paneelissa lukee, että Se on bricket. no, ainakin TPS on ihan hyvä. En usko, että tulee mitään on. Pitäis sitten nyt pari rauhaa. Mulla on vähän tässä painoksessa nyt. Mitä? Powering off. Joo. Auto shutdown cancelled. Powering on. Mic on. Missään tällaisessa pari rautaa. Ja se on 10 pokin päässä.
Pieni misklik. Todennäköisesti laavaan sut. Aika varmasti. Joo, no. Ei säästetty nyt häkkäreiltä sekä NF-eventissä. No joo. Nyt pitää toivoa tosiaan, että ei kukaan näistä tyypeistä hyppää niskaan ja tapaa. No siellä me saadaan tässä pelissä tämmöset knockback V-tikut. Kyllä sitten... Ei! No joo. Noniin. GG. Mikro sai tapettua. Täällä on nyt jäljellä Hypon, Itseino, Arkku, Eetu Hekka, Sisarukset, Ankkula, T-Zombi, Passepasse, Kaseri, Inkeli Konkeli, MR Microgamer, Jalppa, Ambread ja MR Fox 3564. Koitetaan vähän tätä laavaa. Nyt vähän nopeammin. Nyt kuoli. Jalppa kuoli ja MR Fox kuoli myös. Auto shutdown initiated. Ja enää 10 pelaajaa jäljellä. Ankkulakin kuoli. Eli nyt on enää Itseino, Arkku, Inkeli Konkeli, Sisarukset. Täällä menee Arkku ihan nurkassa. Onko blokkeja? Ja Itseino on täällä toisen tornin alaosassa. Sisarukset rikkaa vähän poispäin borderista ja Inkeli Konkeli no rikkaa myös vähän poispäin borderista. Eli jäljellä on aina Itseino, Arkku, Inkeli Konkeli ja Sisarukset. No niin, Inkeli Konkeli ja Sisarukset varmaan kohta vetää Eno 1v1. Kumpikin on vähän piilossa. Joo, Itseinolla on tässä aika hyvät mahdollisuudet. Se tulee Sisarukset alta. Sisarusten paikan alta. Täällä sulatetaan rautaa. On rikas tyyppi.
Itse ei pölli rauha. Nyt on hyvä pelaaja. Sisarukset lähtee karkuun. Jatketaanpa nyt lavaa tosi paljon. Laitetaan siihen. Eli todella paljon. Missä arkku on? Arkku on täällä. Itseino on täällä kolossa. Sisarukset on täällä. Arkku ja sisarukset varmaan tappelee. Hinkelikonkali seisoskelee täällä paikallaan. Itseinokin tuli kolosta pois nyt ja sisarukset yrittää Itseino vastata Skybaselle. Pitää vielä pikkusen luottaa. Tää on viimeinen pienennys. Tulisi nyt tappelu. Täällä on vähän Itseinolla tiukat paikat tässä keskellä, kun kahdella puolella on pelaajat ja yrittää hypätä pois. Selviääkö Itseino tästä? Arkku yrittää vetää täällä rauhallisesti ja sisarukset on kilven kanssa, jos sais tiputettua Itseino. Ja Hinkelikonkeli yrittää nyt arkkuun. No sisarukset kuoli Itseinolle. Okei, arkku vastaa Itseino. Hinkelikonkeli. Ja Itseino tippuu. Nyt on Hinkelikonkeli. Ja arkku voitti. Arkku voitti.